No niitä halekkaa lähti kaakman pyöleikkiin. Fitne aunasi färtues fitnet, eli materiaali fitnet, just tahäiliet. Isä tudja fotnasa i moiti iirajat. Tarpasai färtiifäsla ruoftus amnastuvun ja tienlahkaita. Ja tammonga sähtää tudja fotnasa teho moinnu iirajat. Tieno. Fonastuettiin tähän hälikään tasko finasi annastemme, mutta munnusla jo aunasa kärvisin täpä päihkalti. Ja fonassa tällä adjutatsi tässä jo puures alkuipäässä, kun lämmössä fonassa. Tässä pyörii jo etkin houtskukkuissa. No leiken piihkaa vähän, suhkes piihka. Mun onneksi nyt niin ränjää sitä suhkes piihkaa. No tässä lautetaan mun on tjohken taas fonastuoji tehalammus porko verkasat. Täällä näävärät, mutta tarpas on puore. Tännekin hän pora maasina, mutta tolinenkin elän, kuten sveuka, idän sähköt ja verti jäkkävät kiovaatit. Toppi munkina nuvuosis pojas sottan ja toppi pohtiaska chichali kuekti ja ska tjuukkaat. Että tietenkin puhuti tälle helspyti manka lahka ja tää päätsi tälle vähän toapellai, mutta täällä on tärkeämmässä porko. Antali aksu, mitä oino, täkkälä ähtsi monovet pahtin ja täällä tjärve hieman alkoi toi fonasvellu fulla jo annas täällä jo tjärvehimmel mili vuestamutsen tarpasi juuri kivatu ja tain vähän likti kuin täkkäri hieman. Ja täällä jo puuriitat kun ainakin fotnas fellu jo pitkä sotja tätä pitkä fonas fellukätsöjä. Tännekin on erilainen systeemi tässä. Sottan niin, ja mattapella mankalan hievalat. Ja no hoina tässä kievatussa sitä vähän sitjana on tällä vähän, kun me tuude sitjana. Täällä koppe hievallä, täällä kaure hievallä. Täällä on ehkä unna koppe hievallä, mitä tarpasukkumai. Ja täällä lakkarvassa hievallä kun poni fuella kielasia, että tällä herma tehallas hieman tääkä. Ja luhpäin viistä tällä nyökki hiemalla herma tehallas. Mä oon nuira taskutusi ja täällä on vähän ontansa häikeä tästä röytehiemalat, mutta letti joku lailla puutaloustäkkäräkin on hitnemis moittain, mutta täällä on. Ja viisammatalla oinoit, täällä on ähti tai israhkaan. Täällä muentti hieman me munan israhkaan täällä. Ja täällä on uufas, munan oppaisvästän tällä kateketta ersketän rahkaan. Varmaan aika olu outal soodi. Ja täällä hirma puerre posteles, koska täällä vinju tierri
syöppää puudessa tilakai. No, tää on tässä jo honastua iso skouluissa. Att fauna sälkäli karvis, että mun tällä on fitne vuitta tosi siskopele, polkopelellä vuiton, tiljällä kärvä, airulla kärvä vuiton. Tollosenkin lakeilla lähkipitjun taasa, jäljellä mielli, maittain, kärvis, nuoino. Tolloslakailla, että vuovas kälkä ja taano. Ja puerre. Manka lakkai tsueimilia maittain kärpis täällä. Sähtävä kun parmuuta taas kemiosta. Sitten siellä lakkai ja. Auskarna me tapamme kärpis. Att det tjätsi tietysti. Att det tjätsi vasta siisa. Lakka jälleen huoneessa kärpissä. Kertaa 8 metriä. Riittää. No kuulla, mun tää ei oo ikten, kun vitsin tuppe varastosta on fått nähtikä verstaa siisa. Ja juurtaisin kaltuotta, että liian tää mongimus huoneessa, mä mun täkkär fått nasa tuuditsun ja että ahkiili Oulu muuske ja alohan mun kun tudjo fotnassa tällä mongimusheikillä mun juttus että läällä mongimus fotnassa mä mun tudjo mutta tältä on terveysvuotta lämmäs että mun on sähtänän nuppi fotnassa vielä analla mutta tuipuu meillä just terveysvuotta mulla tudjon innakan varmaan mutta että sähtälä että saattaa vielä täkkärä tudjot. Mutta lahatte kien tarpassa, väineleis, mutta täällä. No, palankalatte, että ja puerreliuolta tinkoit ja tätä tuotjärnookit. Että tätä kiehti tudju, että varmaan niin mana kuksäikin on min täppä otsi oske nokka fanastuit. Ei lähtenyt nuoria hei älkeen tudjussa fotnasi ja täällä oktavel pohjalla lahahti on tietnulla kiittää, että ei kuuläs, ei olemassa, että kuulästit ja fotna sitten on tarpua ainakin täppököplossa. Mutta erässä ei skalvel fotna sammanne käypäin, tätä tiedäkään. Ei mun sähtä erä toipuutan fotnasi kuukas aaji ja tsuette joilla lattaa kuumme monen loppina.
Että puerre mätki. Ja toivon, että kun rävinjärki on monna, että ne puerre pähki kos lie ja tjäitä, että makkarilla tiennu foonas.